Disco täällä seurassanne Bridge ja Deli Toni Sireen. Mun nimi on Sonata ja nyt meille studioon on saapunut 2 nuorta taiteilijaa. Koreografi ja tanssija Laura Jantunen sekä äänisuunnittelija Mitja Nylund, joiden session teos esitetään Urban APA-festareiden avajaisissa keskiviikkona 28. syyskuuta Ateneumissa. Moi. Moikka. Moi. Mitäs teille kuuluu? Hyvää, kiitos. Joo, komppaa. Hyvä. Hyvät sillan aamuspileet eilen. No niin, toista sillan alla, toistun täällä sillalla. Joo, ei no, mutta ihanaa, kiitos kun tuutte tämmöisenä kauniina päivänä tänne studioon, jolla aurinko paistaa. Kerrotko vaikka Laura ensin vähän itsestäsi meidän vieraille? Mä en nyt tiedä, mitä sä sanois. Mä oon tosiaan monialainen taiteilija, joka työskentelee laajasti erilaisten taideprojektien parissa täällä Helsingissä ja välillä muuallakin. Okei. Ja sä oot ilmeisesti tehnyt koreografian